Tuopas tällaiseen paikkaan tämä hikirastin tällä kertaa. Vähän saa kyllä tehdä töitä ja saa kyllä hien päälle, mutta tosiaan rastin tunnus on. Löytyy tuollainen ruuvimessa ja mä löysin tuohon puuhun. Tuollainen metsähallitusyhdistyksen sinisen nauhaa ja tollatteet. Ja sitten vielä pistin tällatteen valkoisen liino. Varmana pitäisi löytää paikkaa. Siinä on pientä tämmöistä vesiestettä, mistä pitää tulla. Jonkun verran pehmeitä, mutta pystyy kumminkin ajaa sitä pieni, olematon tommonen risunen mäen nousu. Ja tässä rastin vieressä on tämmöistä jyrkkää kallioa. Eli tollanen on se rastipaikka.